Joo. Laskin meni sekaisin. Ostin 2 eurolla kirppurilta Ouki Douki Kändynelli Oy. Vittu laskin meni. Sitten mä ottaisin patterita vaihtaa, niin tippu kaikki nää satan numeronäppäimet. Ja ne on vieläkin niin vittu ihan sekaisin. Niin. Ja kännykän sinne meni. Vittu mä aloittaa viinaa. Saatana kännykelin karkit vittu. Pistetään patterit takaisin mukiin. Sekin on ihana kissa.